Vai miksi se sammu? I don't get it. Kai täällä tuu vettä kuitenkaan, niin onko se joku tietty raja, missä se tulee? Miksi ihmeessä se sammui? I don't understand. I don't understand. No jää. Sillä taas möblineet. Löllöille mulla ei olekaan omaa maskia nyt, mutta ei se mitään. Jep. Älä. Ku tuo päälle noin. Nenä. Minullakin on nenä, niin kuin teilläkin. Minullakin on nenä. Olen myös osa nenäklaani. Indeed. Jatka unia siellä. Älä anna minun häiritä. Mitä? It's just me, brother. It's just me. Calm down. Älä välitä minusta. Okei, vieläkin en enääkä sopu sille. Moi! Huomenta. Heräsit aikasi. Niitä kuinka iso lauma peräänsä kohta. Kaikki kävelee mukka. Seuratkaa. Seuratkaa pikkunenää. Olipas vähintäänkin söpön kuuloinen klaaninimi. Pikkunenä. Go off, mate. Not interested. Now I'm interested. No annahan tulla, ruveta tanssi. Bring it on. Nyt linkki ylös sieltä. Melkein. Ei ihan, mutta melkein. Nyt ylös. Mitä? Loppuun se rollaaminen. Saakeli. Bring it on. Kehtasikin vielä tommosen mulle heittää tähän tommosen haasteen. No, jos mitään. Kuuluu asiaa, että ei kovinkaan helpolla päästä. Jostain syystä tuolta ei halunnut mennä ollenkaan. Mitä se osaisi justiinsa täällä odottaa? Who fucking knows? Mutta... Siinä vaan! Nois. Olisiko täällä nyt paremmat olosuhteet? Oh! It's fucking you, Link, listen up! Sherry is back to normal. The furnace is lit. We're back in action. Back in business. Help me, science! Simpson, että tullut katsottu. Ancient Arrow kertaa 3. Thank you. Anti-calamity weapon, so to speak. Ooh. Varmana. I like to call them Ancient Arrows. Yeah. Sherry can make all kinds of ancient soldier gear.
ancient materials and rupees to share rupees. Did you hear that? Oh, fuck. Oh, forgive me, Link. I get it. Kaikki tarvitsee rahaa joskus, kun ei siinä ole mitään hävettävä. Lots of them. I beg of you. Money. Gets. Gets. I need gets, Link. You understand me, right? Joo, joo. Robby's research. No niin, Sherry, Sherry, lady. Hei, hei, bip, bup, bip. Familiar name missing. Eh? Familiar name missing. Ancient arrow. Sä pystyt näitä valaamistaan täällä. Fucking believable. Voi näitä valaamistaa. Aivan huippua. On kuitenkin suht helppo keino löytynyt, että miten saa voitettua. Plus näitä on vielä testannut, mutta ne on siellä listassa viimesi. Ancient blade saw, what the fuck? No hoho, ancient shield. Short sword. Wow. Spear, bow, helmet ja... Alright, now we're talking. Now we're talking, guardian resistance up. Damn! Aika vähän olosta. $6,000 maksaa ja ihan perhanasti noita romppeita noilta weaponeilta. Joo. Ancient shield. Joo. Mageeta, vähintäänkin mageeta. Ei. Okei. Okay. Ei pitänyt ruveta tekemään. Thank you again, time again. No, my. Kuulostaa ja vaikuttaa hyvinkin semmoiselta alueelta, että täällä muuten tullaan useita kertoja pyörimään. Joo, mutta nyt voidaan vielä vaikka viedä se Blue Flame tonne kylään. Kylään vielä viedä se tästä ja sitten lähteä kokeilemaan, että päästäisikö nyt vihdoin ja viimein sinne. Goron. Kylää kohti paljon paremmin, kun ei enää pitäisi olla kyllä vaikeuksia. Tai en mä tiedä, miten kaukana se on, mutta toivon mukaan toi melkein 20 minuuttia, vai oliko vähän reilu, mikä meillä on mahdollista käyttää fireproofia, että se toimisi ja että se riittäisi se aika meillä sinne. Mä niin toivon. Ja se yksi tyyppi halusi täällä sen valaisun, niin annetaan tällä lailla, mikä ettei. Tässä nyt muutakaan hirveästi hoppua. Ja sitten kokeilemaan. Aika varmasti Joo, sekin on yksi, mitä tullaan hyvin paljon varmastikin tekemään, että tuolla kyseisessä dungeonissa Tech Labissa käydään muutamankin kerran pyörimässä. Muutamankin kerran kyllä pyörimässä. Ja sieltä olympia soittuu sininen liekki. Tänään syttyy! Tam-di-dam-dam-dam. Ole hyvä. How you liked? Do you like it? Is there anything in all of the world as pretty as blue flame? I'm thinking no! Don't put it out. Okay. Well, that's a thing. No issues to report. Voisiko olla, että jos kaikki tommoset, mitä Hyrulesta löytyy, mikä on aika varmaan iso määrä kohta, en tiedä yhtä. Että jos kaikki semmoset sytyttää, niin olisiko sekin joku shrine quest ehkä, että aktivoituu jossain kaukana joku shrine? Might be. En ihmettele yhtään, vaikka olisi koskaan. Tuolla on jostain syystä yksi, niin se kyllä täytyy testata, että liittyykö se jotenkin nyt tuohon äskeiseen ajatukseen.
Olisiko täällä jotain, mitä aktivoida? Tätä mihin tämä voisi yhdistyä? Voisiko tämä yhdistyä ikinä mihinkään? Hunnys. Tuosta. Noin. Probably not. Nani? Onko täällä hinoksi? Täälläkin jo. Okei. Mikä se oli? Who's there? Don't worry, it's me, brother. Why are you hitting me? I will hit you. Pistetäänpä sillä jalalla koreasti. Saakeli. Try again, bitch. Täälläkin on kyllä reitti, mutta... fuck it. Olokot. En rupea sitä nyt kyllä tutkimaan yhtään sen enempää. Goddammit, kun se suuttu mulle kerkes hoksata. Noin. Hoppla. Mahtavan nopeasti kyllä tuolla pääsee liikkeelle. It's so much fun, it's so cool. Onko jossain vielä villihevosia? Älä omata. Paka! Noni! Fuck! Restless cricket! So restless! No ei sitten. Tälle toisi ottanut mukkaan, mutta en polttaa. God damn it! Elikkä Elden Tower tonne. Ja sitten. Koittaa päästä sinne Death Mountainille niitten fireproof eliksiirien kanssa. That's the thing, ladies. Mutta ennen kuin sitä tehdään, niin näköjään hypätä ja tallennetta. Tallennetaan, jos se tuntuukin, että se ei ole ehkä tarpeeksi, niin ei me ns. Turhaan käytettyä niitä. Eli mitä tänne suuntaan, kun se oli? Jep. Okei, sitä ei meillä näy sitä pinniä, se on niin kaukana. No jaa. Delete ei tarvita nyt. Right. Se muutamakaan sekunti, mitä voidaan käyttää. Niin voi helpottaa. Voi että täällä on kyllä vaarallisen näköistä. Joo, saman tien oikeastaan käyttö. Inventori. Missä se on? Täällä. Fireproof elixir, sieltä grants fireproof effect. Let's try. Pohjelman kautta. Onko se tarpeeksi? Se taitaa olla tarpeeksi. Herra jees, on tarpeeksi. Oh yeah. Nyt voidaan rauhallisemmin täälläkin liikkua ja tutkia.
fuckia, kerrankin. Kerrankin näin hyvää tuuri. Okei. Makeeta. Päästään enemmän tutkimaan vihdoin viimein Death Mountainia. Kyllähän tää niinku haasteellinen edelleen on, koska ei tiedä miten kauan täällä uskaltaa nyt yhtäkkiä olla. Tai ainakin tietää, että millä tavalla täällä voi liikkua. Okei, hello there. Katsotaan, suuttuuko se mulle, jos mä menen tällain. Mä veikkaan, että nuita vastaan kaikkein parhain keino on jäänuolet. Voisitko napi? Voisitko napi? Okei, hyvä. Ehkä jättää rauhaa, jos mä vaan menen tästä, kun mä en halua täällä tapella. Mä haluan löytää sen kylän mahdollisimman nopeasti, koska jos yhtään getvaistoni pitävät paikkansa, niin kylässä on aina joku semmoinen paikka, mistä ostaa varusteita ja asseita ja vaatteita. Niin siellä melko varmasti tulee joku, olisiko jopa vanha kunnon klassinen red tunic tai joku tämmönen. Oh, sielläkö se on? Is this Goron City? Voisko olla? Southern Mine! Ainakin täällä on porukka. Okei, okay, täällä on hyvin paljon koroneita. Southern Mine. Okei. Okay. No, täällä mä nytten tarvitse... Otako hupun pää? Täällä ne takkoo kiviä kyllä. Alright. Toisin sanoen seuraamalla tietä, niin ollaan jo huomattavasti paremmassa suunnassa. Jotenkin ihmeen kaupalla on kyllä rakentanut raudasta kaiken ja mahdollisen täällä. Sinne on kyllä taitavia kieltämättä. Goronit nimittäin aina ollut eppinen ja taitava rotu Legend of Zelda -universumissa. All fucking time. All day every day. Mitä hättää vielä yli 10 minsa. Ja sitten vaan muistaa seurata tietä, niin pitäisi päätyä oikeaan paikkaan. Miten tekin täällä pystytte elämään? Ai! Fuck! Okei, täällä ei hirveästi pysty slidaamaan kilivillä, mutta se on välillä mahdollista, jos tulee oikein hyvä. Hyvä paikka! No nyt vaikuttaakin jo Death Mountainilta, koska meteorit, eikö siis näitä tulisia kiviä lentele. Jep, nyt vaikuttaa erittäin paljon Death Mountainilta. Oh damn. Ihan kuin eilen ensimmäistä kertaa olisi pelannut ja muisteli, että tuo oli niin samanlainen skenaario. Don't do it! Fucking hell! Jaha, öttömönkiä taisi huomata meidät. I got that feeling. Siellä se menee ja mönkii menemä. Öttömönkiä. Hieno. Alright. Se on liska. Joo. Ei läheskään niin kuumottavaa, mitä se tepastelija oli, mutta mielenkiintoinen siitä huolimatta. Ampuukohan se laseria kenties sitten tuolta hännästä, kun se saadaan takaisin ihtelle. Semmonen kaveri. Se on se meidän seuraava dungeoni ehdottomasti. Öttömönkiä. Get hyped. Get hyped. Mutta milloin, niin sitä en osaa sanoa, en mene luppaamaan. Voi olla 10.20. Yeah. Voi olla kohta, voi olla vähän myöhemmin. Who knows? Onko sä vartija? Hello there. Goron City, fuck yeah. Fuck yeah. Tutut biitit. Well, looky here. Welcome, Master Link. How did you know? What do you mean? More importantly, I hope you made it past those magma bombs without an injury.
To be honest, I haven't had too many visitors here since those magma bombs fallen from the sky. I'd be bored with tears. If I didn't pass the time, pretending to be created a long-lost hand and champion. Mulla tuli viesti hetki pieni. Hirveä cliffhangeri keskustelus. Ehkä timeri ei tässä juoksi. Damn right, boss. Let's go, boss. Oh, in that case, you didn't know, Link is a little higher than falling alongside the golden champion, Daruk. One of the old doctor, the boss, lives further in time. Okei, okay, Goron boss. Goron big boss. Hell yeah. Että on eeppisen näköinen. Hirveesti... Siellä on heti vaatekauppa vieressä. A customer, eh? Customer. Vähän sen pitäisi tuota ääntä, ääntä muokata, mutta kun pystyy vaan tuohon tiettyyn. Hell yeah, siinä se on. Aivan selvästi. Flamebreaker helmet. Flame guard, 2 000. How does 2000 rubble sound? Okei. Okay. Nice. 2 000. 600 vain. Okei, okay, sounds bad deal. Okei, okay, se oli kaikki se kypärä taisi olla kalleen ja muuten, ai että, hyvää saatiin. Saatiin koko sarja jälleen kerran. Well, actually, so that's well, oh my goodness. Can you believe this? Mutta montako kledju päälle? Siellä. Niin nyt te kestetään täällä lämmössä olla, ei haittaa yhtä. Hyvin mielenkiintoisen näköinen kyllä. That's a thing. Okay. That's a thing indeed, joo. No, tää justiinsa semmoselta, joka voisi mennä pommia purkamaan tämän Linkin varusti. No, cool. Tai, no. It keeps you cool. Niin, näille koroneille enämpikin haluaisi tuosta äänestä muokata, mutta kai hirveesti ossa, niin ne kaikki nyt sattuu ehkä kuulostamaan. Sitten just eikä melkein se täällä samalta. Enämpi vähempi. Hello there. Yeah. You're traveling. Then the kids take some night from me. Okay. All ahead, buddy. Mihin sä menet? Wow! They send me rolling. Can't stop my high rolling. This is the almost. Joo. Fireproof armor. No, looky here, what happened? Ei että, nyt ei oo mikään kiire täältä lähteä pois. Well, what for you? I'm a traveler. Okay. Stay my inn, friend. I'll traveler, perfect. Mä osaan vanahan koroni ääntä tehdä. I'm sorry. No shit. What is this place? Roll him in while I'm still young. Lovely view of Death Mountain, ne? But boss house is kinda in the way, god damn. Pain-free massage session and you'll feel as loose as a gravel afterwards. Varmana tuommoisella kämmenillä, kun mä rupeaa hieromaan, niin aukiaa jumit. Herra Jumala. Vitkuha sinä pääsee vähintäänkin ja tuskan paraus ja paskan turaus. Holy Jesus, en uskalla lähteä kyllä kokeilemaan. No way. Protein, boys! Come get your proteins, man. Delicious protein. Gonna get your guns. I'll buy. What do you have? Really? Having a customer in ages, hell yeah. Let's get down to business. Hot off the grill, here. Suoraan grillistä, ei huono kyllä. Makeeta, suoraan grillataan täällä, ei ette grillipilet. Roast bass, I want some roast bass. That's good, right? Yeah. Hell yeah. Eat it all, man. Good. It's delicious. Rock salt. Fire arrow slots. Miten teillä voi olla ice arrows? Coron spice. Niin aivan. Otan tämmösen. Just one, 60 rubies. Opa.
Yeah, we'll go down to it, man. You boy. Cane sugar. Okay. Ah. I'll take them all. It's so deal. Kyllä mä en oo mäkin ota. Mahtavaa kyllä jälleen kerran tää biitti täällä Korontownissa. Siis niin. Siellä on tuttuja elementtejä kappaleessa ja soundeja soittimista. Hyvin siisti. Ja vähän sen tulee jopa Skyward Swordin Eldini mielle. On vähän jotain samaa. Ihan pienessä. How's it going? Cell is tall. Here the cell. Sit down. What do you want? Samaa. Hand me the guess. I'll pay you good. Katsotaanko mulla mitään yhtäkkiä, mitä mä voisin myydä. Well... Luminosto on 70 kappale. Ei mulla hirveesti nyt kyllä ollutkaan mitään myytävää. Sorry about that. Ehkä joskus vielä, varmasti. Alright, sitten proteiini ja protskuja sieltä vaan. You can't stop my high roll. That's cool. Mun pitääkö täällä sanoa, että that's hot? I don't know. Oh! Siinä on muuten mahtava mahtis eppisyysparta jos jollakin. Okei. Okay. No sinällään semipienen oloinen ympäristö. Ei se mit... Moro! Tässä on mä haluun. Varmaan niinku sanonta näille. Kun vaikka meillä on joku hyvät hyssykät, niin can't stop my haluun. Nimenomaan sanonta johonkin tilanteeseen, semmonen yleismallinen sanonta. Täällä on mitte. Oh me nyt kyllä... Tehän tuo voittas. No siis kyllähän sen tietää, jos se on sinisen vuoro. Tietää tasan tarkkaan, miten tuo voittaa. Power has been restored, yes! Uusi teema löydetty. Teema kette. Oh! Cobble Crusher. Miten sinä pystyt täällä olemaan? Insane skills. How you do this, Pikanko? I die here without fireproof elixir. Burn the scenery into my memory. Hei, kuule. Traveling as well, kyllä. Nope. I see. Että toisinko vaan mun antaa sulle fireproof eliksiirin. Tän näköjä, koska toinenhan mulla vielä oli siellä. Täälläkin ollaan pelattu. Okei, ne nyt on vähän erilaisempi tilanne. Ei itse asiassa, on just sama tilanne. Vähän vaan väärin. Väärinpäin. Toisinpäin. Ylös alas. Dings! Siinä oli liskokin vielä kaari. Tämä kiertää nyt vaan tän. Okei. Ja tuolta mä aloitin. Yes! Yksi lisää näitä. Pystyy tekemään eliksiirejä sitten tarvittaessa vielä. Hirmuinen hiljainen keskittyminen, että sai tuo lysko sieltä ihtävä. Mutta hei, tässä on kyllä. Sulla on questi. Fugu! A house of the distinguished corona artisan Master Rohan. This is something. Who's Rohan? Master Rohan is a kind of blacksmith. He's responsible for keeping the ancient arts alive.
Igneo Talus around Coron City as part of my trading. Igneo. Ignis. Igneo tuli. Kuulostaa semmoiselta erilaisemmalta talukselta nyt. Joo. Darunia Lake. Ahaa. Someone will go in my place. Okei. Okay. Throw to respect. Side quest ghetto. Semmosta. Kuulostaa vähintäänkin haasteelta. Täällä ollaan ihan elpaamassa. Koisitte. Vitsi, tämä on niinku sauna tai pätsi tai niiden yhdistelmä ainakin tämä paikka, koska koko ajan tämmönen ympäristö ilmassa näkyy näitä perhanan kipinöitä, niin onhan tää aika hurjia. Hello. Selvä homma. Kaipa me jutellaan tälle tyypille nyt seuraavana. Hello there, must dude. Yeah, the blasted Redania. What's wrong? Redania running wild listen to dead mother and options have gone by real bad. Real bad. For she's a Redania storming around there on the mountain. Fucking Ethemengi, I tell you. Hundreds years ago, we actually used to protect our people from harm, but now, that was then, and this is now. Fuck, man. And all it does is mess up on mining operations. Fuck, man. It all suffers because it stopped us from doing business. Man, fuck. I can't tell you how many times we fucked, man. I mean, used the cannon to set off that fiend. Man. Fuck. But it always come back. Man. Oh, fuck, man. Oh, man. Are you okay? Fuck. It's just some back pain, man. Wait, who are you, man? I'm a traveler. Traveler, I see. Fuck! So then you can all this way to pay your respects to me. Man! I like you already, man, brother. Fuck. Well, my name is Buldo. Fuck, man. I'm the great golden boss, man. Boss, man. With fearsome enough designs of crying side. Fuck. All to make a silence that she'll try to cry. Either way, man. It's none of other than I, Bludo. I was planning to drive off Redania like I always do, man. But then this fucked, blasted pain in my back lighted up out of nowhere. Fuck! Blasted chicken to be fucked, man. What will he learn? Fuck! You know, it's my young Gordon who helps me drive off Redania. Man. Fuck! He went to grab some painkillers for my back from the abandoned North Mine. But he hasn't come back yet, man. Oh, man. Slacker. Fuck it, I bet he's off somewhere wasting time, man. Hey, if you happen to see the honorable, will you let me know I'm looking for him? Fuck! Oh, fuck, man! Oh! Man, no, fuck! Fuck! Joo. En minä tiedä, se oli vaan joka tuli mielellä. Absolutely. Minä kuulla, kuinka se siellä rusahtaa tuolla taustalla. Fuck, man! Okei. Okay. Hirviä se leikäkipu. No moi. No. That's unexpected, mä varmana. Tuo ilme. A lots of monsters. It's dangerous. It's dangerous to go alone. You get it. What is this? Se on tuoli, what is this? Damn it. Ihan varma. Mahtava ympäristö tutkia. Oh my goodness, I love it. I love it. Love it. Katsotaan kauanko suurin piirtein nauhoittanut, missä minä näen kellon tuolla. Tunti 10 siitä vähän se lähtee leikkaamista sieltä tältä pois. Niin mä veikkaan, että apottiaralla on kaksikin jaksoa jo saatu kassa. Niin mennään sinne Dansonille tuonne tuotani aloittelemaan. Fuck man! Aloittelemaan ja tota niin. Shimosa Shrine, ainakin tähän. Tähän näin. Ja tonne mennään vasta seuraavassa videossa. Mä otan matskut talteen ja pian juomatauon. Ja sillä lailla. Sitten jatketaan The Legend of Zelda Breath of the...
Wild pelaamista, mennäänpä tänne, täällä on turvallisempaa, täällä ei heti osu kivinaama. Breath of the Wild pelaamista, joo, siihen on hyvä laittaa pausille. Tervetuloa Dead Mountainille, huomaa kyllä, että täällä on vaarallista, täällä ei yhtään anneta armoa, ei anneta eikä tunneta, eikä anneta vaikka tunnettaisi, fuck me! Joo, eikä siinä, siihen tosiaan pausille. Ensi kerralla jatketaan, tältä erää romukittaa kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne, over and out.